Sä tullut vähän horjumaan ja sit on sun puhe aika sammaltava olosta, niin mä epäilen, että sä oot käyttänyt sen verran alkoholia. Oot tosissaan? Mä en käytä alkoholia. Eikä mitään muutakaan. Niin. No mitäs se sit selittyy, että sä oot ihan päihtyneen olo? Päihtyneen olo? Mä oon ihan selvänpäin. Entäs niin? Mikä tässä on niinku aina kun mä tuun tähän selvinpäin, niin sanon noin. Tää on toinen kerta. Onks se nämä? Johtuuko se näistä? No ihan siistit housut. Niistä. Niin, mutta siis... Henkilökokin käyttää suoria. Ei, mutta tää on joku kerta sama homma. Niin, no mä oon joka päivä niinku päihtynyt. Niinkään, sä näet joka päivä täällä. En mä oo päihtynyt, mä en kertonut yhtään mitään. Kävelee suoraan. Sä oot päihtyneen olo. Mutta en mä ole. Olethan, mun mielestä. No en mä ole. Mene ulos nyt, en näytä kuunnella. Hyvä, me saatiin kaikki videolle. Noniin. Kiitos. Kiitos. Moikka. Ei mitään. Iltalehdestä tavataan.